eihän se ole aina niin helppoa. Yksin olla, kun sä vaan jumitat kotona siinä kaksiossa. Ja toivot, että olis joku kenellä, joka hoitais sun keittiötä ja sais sun uuniin lämpöä. Niin pullas voidellaan joka puolelta ja sun elämään sokeria sirotellaan niin makiata. Ja kun on meidän valmis taikina, sä saat lastankin nuolla. Tää on kaikki sua varten tulta.